ei pelkää tarttua toimeen. Hannan iloisuus ja energisyys tarttuu. Hänen toimillaan saadaan aikaiseksi vaikka mitä. Hanna on ihmisläheinen. Hanna on skarppi ja päämäärätietoinen tekijä, jonka asenne innostaa kaikki ympärillä olevat mukaan toimintaan. Hanna on paras ja meidän suosikki. Mun ehdokas, koska mä tiedän, että hän ymmärtää, miten eritahtisesti tämä maa myös kehittyy ja minkälaisia alueellisia haasteita meillä on maassa ja myös isossa mittakaavassa. Me tarvitaan puoluesihteeri, joka tietää, minkälaisissa ympäristöissä me tätä maata jatkossa kehitetään. Hanna on taitava verkostuja ja osaa verkostuttaa meitä muitakin. Pirtsakka ja luotettava. Hanna on rohkea, yhteistyökykyinen tekijä. Hanna on johtaja, jolla on mahtava huumorintaju. Hän on tunneälykäs, hän kuuntelee ja kuulee meitä kaikkia ja Hanna toimii. Vahva aate ansaitsee vahvan puolueen ja siihen tarvitaan Hanna. Hanna on määrätietoinen, kokenut ja osaava naisjohtaja. Sen takia Hannasta tulisi hyvä SDP:n puoluesihteeri. Hanna on luotettava, osaava, aikaansaava, mutta ennen kaikkea mahtava tyyppi. Hanna on nyt just oikea tyyppi vastaamaan yhteiskunnan haasteisiin ja tekemään oikeudenmukaista, ilmastoystävällistä ja voittoisaa politiikkaa. Ei ole kuntsia kovempaa. Hanna on minä. Puheenjohtajan työparina toimiminen, järjestötyön ja viestinnän jatkuva kehittäminen, kampanjoiden johtaminen ja kansalaisjärjestöyhteyksien vahvistaminen olisivat parasta, mitä mä tiedän. Ja siksi mä oon ehdolla puoluesihteeriksi. Nähdään Jyväskylässä.